Verkostojohtamisen YAMK on tosiaan uusi ohjelma ja se on lähtenyt se ajatus siihen oikeastaan siitä, että enemmän tarvii tehdä yhteistyötä tuolla työelämässä. Ja verkostojohtaminen taas ohjelman niin kuin ytimessä, niin siellä me tullaan hyvin paljon keskittymään siihen, että minkälaista, mitä asioita se vaatii, että me yhdessä muiden organisaatioiden ja muiden yksilöiden kanssa luodaan uutta liiketoimintaa, kehitetään olemassa olevaa liiketoimintaa ja niin edelleen. Eli siinä on niin kuin ihan se ydin tähän ohjelmaan. Ja verkostojohtamisen ohjelma on nyt semmoinen uusi siinäkin suhteessa, että se on monialainen. Eli sä voit hakea tähän ohjelmaan, onpa sulla sitten AMK-tutkinto tekniikan puolelta, eli insinööri-AMK-tutkinto, tai sitten liiketaloudesta tradenomi- tai restonomitutkinto, tai sitten sosiaali- ja terveysalan tutkinto. Eli AMK-tutkinto ja sen päälle 3 vuotta työkokemusta, niin silloin voi hakea tähän ohjelmaan. Ja meillä on nimenomaan tarkoitus, että me saadaan rikas, monialainen ryhmä kasaa ja se on ihan oleellinen osa tätä koko meidän ohjelmaa, että se tulee olemaan se ryhmä. Esimerkiksi liiketoimintaverkostot tulee olemaan yksi ydinopintojakso ja siellä keskitytään nimenomaan siihen, että mitä se tarkoittaa, kun liiketoimintaa tehdään verkostossa. Tai ylipäätään toimitaan verkostossa, on se sitten yksityinen sektori tai julkinen sektori. Hyvin paljon keskitytään sitten siihen, että kun 2 organisaatiota haluaa tehdä yhdessä, niin miten se pitäisi käytännössä tehdä. Sitäkin on paljon tutkittu viimeisinä vuosina ja siitä on paljon olemassa teoriaa, mutta sitä on aika vähän vielä sovellettu käytäntöä. Me ollaan vähän tässä nyt eturintamassa myös niin kuin soveltamassa käytäntöön jo tutkittua tietoa. Eli se yhteistyönäkökulma tulee hyvin vahvasti, mutta yhteistyö nimenomaan liiketoiminnan näkökulmasta. Mutta sitten toisaalta se vaatii myös sen yksilötason yhteistyön, että niitä ei voi niinku erottaa, mutta pyritään saamaan nämä kaikki samaan kasaan. Sitten meillä on opintojakso hankintojen johtaminen, jossa me katsotaan sitten sitä rajapintaa nimenomaan ostava organisaation näkökulmasta. Ja siellä katsotaan sitä problematiikkaa, että meillä on kuitenkin yrityksissä ja organisaatiossa keskimäärin yli 50% liikevaihdosta menee hankintoihin, mikä tarkoittaa, että meillä muut tekee meidän hommia. Eli jos me, vaikka me oltaisiin palvelun tarjoaja, niin me tehdään sitä yhdessä muiden kanssa. Ja jos me ollaan siinä rajapinnassa sinne loppuasiakkaaseen, niin voi olla, että iso osa siitä palvelusta syntyykin sitten meidän kumppaneiden toimesta. Eli tavallaan me katsotaan sitä hankintojen näkökulmasta, että minkälaista, miten meidän pitäisi hankintoja johtaa, toteuttaa, kehittää, jotta se meidän palvelu tai tuote meidän loppuasiakkaalle olisi mahdollisimman hyvä. Me katsotaan myös yhdessä opintojaksossa sitten enemmän sitä myynnin näkökulmaa. Meillä on semmoinen opintojakso kuin competitiveness. Jos me katsotaankin, että okei, mistä syntyy se meidän kilpailukyky? Miten me ollaan kilpailukykyisiä, miten me saadaan myytyä sitä meidän tuotetta ja palvelua? Eli me katsotaan ensin sitä koko liiketoimintaverkostoilmiötä kokonaisuutena. Sitten me katsotaan sitä oston rajapintaa erityisesti. Sitten me katsotaan sitä myynnin rajapintaa erityisesti. Ja näiden 3 ytimen lisäksi meillä on sitten johtamista. Johtamisen opintojaksossa meillä on erityisesti fokuksessa se kompleksinen toimintaympäristö. Eli me keskitytään siinä johtamisessa, että miten pitäisi johtaa tämmöisessä kompleksisessa ympäristössä, jossa on monia eri toimijoita, missä ei tämmöinen perinteinen auktoriteettinen johtaminen riitä. Eli meillä ei ole semmoista auktoriteettia niitä meidän kumppaneita kohtaan, vaan me tarvitaan siinä niin kuin erilaista johtamista. Ja sitten edelleen yhtenä kovana johtamisen opintojaksona meillä on sitten ihan talouden lukujen avulla johtaminen, eli ihan se liiketoimintanäkökulma, että miten lukuja ymmärretään ja osataan käyttää niitä siinä johtamisessa hyväksi. Parasta opinnoissa on varmasti ne lähipäivät, sen uskallan jo luvata. Että se rikas vuorovaikutus, keskustelu, benchmarkkaaminen, miten muualla tehdään, miten muissa organisaatioissa tehdään, niin se on tosi, tosi hedelmällinen maaperä opiskella. Lähipäivien välillä tehdään oppimistehtäviä. Oppimistehtävissä me pyritään siihen, että me opiskellaan teoriaa ja sitten me sovelletaan sitä teoriaa siihen omaan organisaatioon. Verkostojohtamisen YAMK-ohjelma sopii erityisesti sinulle, joka haluat kehittää omia osaamisiasi ja erityisesti omia yhteistyötaitoja. Tyypillisiä
toimenkuvia ja työtehtäviä, joihin tämä erityisesti sopii, niin on, jos sä toimit hankinnoissa, jos sä toimit myynnissä, niin ne on hyvin semmoisia luontevia, mihin tämä sopii ihan varmasti. Mutta sitten on myös paljon semmoisia niin kuin esimerkiksi palvelualan toimijoita, jotka tekee sitä työtä yhdessä muiden organisaatioiden, muiden ihmisten kanssa. Niin se on selvästi myös yksi. Ja julkinen sektori yhtenä isona toimijana, jossa tehdään valtavasti uudella tavalla yhteistyötä. Koulutusohjelma ja tämä ryhmä on itse asiassa semmoinen living lab tähän asiaan. Eli meillä on siellä monialainen porukka tekemässä yhdessä töitä. Ja kyllä me tullaan sitä hyödyntää ihan konkreettisesti tässä ohjelmassakin. Sä voit suorittaa sen joko yhdessä tai kahdessa vuodessa. Yhdessä vuodessa se on todella tiukka paketti, mutta meillä on siihen olemassa systeemi, jolla sä silloin teet ensimmäisen vuoden opinnot normaalisti ryhmän kanssa ja siinä rinnalla jo opinnäytetyötä. Verkostojohtamisen ylempi AMK-ohjelma valmistaa sut tulevaisuuteen, jossa asioita tehdään yhdessä. Eli monta eri toimijaa tekee yhdessä uutta liiketoimintaa, parempaa liiketoimintaa, menestyvää liiketoimintaa.